Terve taas. Nyt taas ajattelin ihan pitkästä aikaa videon pätkänä tästä kanootin rakentamisesta. Silloin alkuhan tein tämän päätyvarien liimaimisesta sen timelapsen ja siinä vähän näki, että miten se taipuu noista, kun tehdään rimoista. Kuvista totta kai näkee, että miten tämä homma etenee, mutta tästä niin kuin helpompi sitten selittää videolla vähän näitä haasteita, että minkälaisia tähän tulee. Ja tässä ajattelin sitten lyhyesti selittää. Eli täältä alustahan tietyllä tavalla tämä alku oli aika helppo, nämä rimat oli aika suorassa, siinä ei ollut sillä tavalla ongelmia. Mutta toki sitten se, että kun tässä alussa ei ollut kuin 1 tai 2 tai 3 rimaa, niin ne sitten pikkus oli semmoinen rempula, se oli hankala liimata. No okei, tähän päästiin eteenpäin. Sitten oli näiden koristeiden liimaaminen. Se oli sinällään aika helppo homma. Lyhkäisistä pätkistä tuli tuo keskikoriste varsinkin, niin se oli semmoista pikkusta palikkapeliä, että siinä rakennettiin kuin Tetristä sitä eteenpäin. No, se homma tuli tehtyä. Koristeet on tehty. Nyt lähdetään tänne pohjaan päin kaartumaan tätä. Tässä alkaa tiettyjä haasteita tulla tässä rimoituksessa. Eli semmoinen, että tämähän, mitä ylemmäs mennään tänne pohjaan, niin nämä rimat alkaa taipumaan kahteen suuntaan. Eli tämä rima, esimerkiksi niin kuin tämä ylimmäinen rima tässä nyt, niin tämä on täältä päästä vielä aika pystyssä. Mutta sitten kun edetään tänne keskemmälle päin, niin mitä ylemmäs mennään, sitä enemmän se kallistuu tänne niin kuin pohjan suuntaan. Eli toisaalta tätä rimaa pitää taivuttaa niin kuin sekä näin päin, että sitten se kiertyy jonkun verran ja se sitten aiheuttaa sitä, että siinä tulee aikamoisia vääntöjä tuossa liimausvaiheessa. Ja sitten kun sitä liimataan siinä kiinni, tai se pitäisi saada kiinni tähän toisen riman päälle liiman kanssa, niin siinä joutuu sitten käyttämään kaiken maailman kikkoja ja konsteja, että se sapi taipumaan ja pysymään sen liimauksen ajan paikallaan. Tässä nyt on tullut vaikka minkä näköisiä konsteja käytetty. Tämähän oli tämä palikka, mikä niissä kuvissakin näkyy. Niin tätä käytin täällä alempana ja se toimii edelleen täälläkin aika hyvin täällä välissä. Eli pistetään tähän ylimmän riman ponttiin ja painetaan pohjaa ja pistetään ruuvilla tuohon muotin kaareen kiinni. Mutta tässä on ongelma se, että sitten täällä kun mennään tänne pidemmälle, niin kun se rima lähtee taipumaan, niin se tuppaa sitten pullottamaan ulos sieltä välistä tämä. Sen takia on pitänyt keksiä sitten muita konsteja. Tämä on ihan hyvä. Yksinkertainen puristi. Tällä saadaan puristettu esimerkiksi noiden rimojen jatkot kiinni, koska tässä totta kai joudutaan jatkamaan, kun ei ole täysmittaisia rimoja. Sitten seuraava, mitä nyt aika moni käyttää pelkästään tehessä, niin sanotusti L-kulma. Tämä nyt ei ole ihan L, mutta vähän vastaavaa. Ja on tähän rimaan sirkkelillä vaan uraa. Hyvin toimiva ja yksinkertainen konsti, mutta se vaatii pikapuristimia mielellään ja ainakin paljon näitä puristimia, että pitäisi mielellään saada jokaiseen kaareen kiinni. Ja tämähän toimii yksinkertaisuudessaan niin, että se laitetaan se rima tuohon, painetaan liimalla kiinni. Tuohon painetaan tämä L-kulma siihen tiukalle. Sitten otetaan puristimella täällä, painetaan tiukkaan ja puristetaan kiinni. Silloin se kestää siinä. Mutta esimerkiksi mulla, kun ei ole noita rimoja tai näitä puristimia riittävästi, niin tässä on joutunut vähän keksimään kaiken näköistä systeemiä. Tämä varmaan käy näitä lisää noita puristimia ostamassa vielä ennen sitä laitojen laittoa, mutta pikkuhiljaa. Kuitenkin maksaa sen verran paljon, että niitä nyt piti ostaa kasaa kerralla. Mutta näin. Tässä nyt tuli vähän näitä kaikennäköisiä puristisysteemeitä, mitä on tässä joutunut käyttämään. Ja seuraavaksi se ajatteli laittaa tuohon seuraavan riman liimat, niin näette vähän, miten se homma etenee siitä ja miten se käy. Rimaa, niin tulee aina katsottua se, että rima on suurin piirtein ehjä, ei ole näissä ponteissa mitään semmosia pahoja lohkeamia tai jotakin. Niitä tuppaa tuossa aina jyrsiessä välillä tulemaan, se puu on hauraampaa jostain toiselta kohdalta kuin toiselta kohdalta. Sitten pitää vähän katsoa, että se mikrokohta on nyt tässä
ilmoa. Tässä vaiheessa kuitenkin, kun ollaan jo aika kallella, niin se liima ei enää taho kestää kunnolla täällä pohjassa. Sen suhteen, jos on ehkä ollut fiksumpaa jo alun perin ruveta laittamaan niin päin, että olisi laittanut tämän naaraspontin alaspäin. Olisi laittanut sitten irtorimaan ton liiman ja selkeän painanut kiinni sen. Tässä tulee sitten tiettyjä vaikeuksia, kun päästään tänne ylemmäs. Niin pitää laittaa tänne urospuolelle se liima, kun ei sitä saa tähän laitettua. Liimaa kannattaa laittaa ihan reilusti. Se ei haittaa mitään, että se pursuu se liima sieltä välistä päinvastoin. Se on vähän ikävä, jos siellä on vähän liian vähän liimaa ja sitten se jääpi semmoinen rako sinne päin, että joutuu sitä täyttelemään jälkikäteen. Mieluummin niin, että sitä liimaa on tässä vaiheessa reilusti. Sitten alkaa se puristintikko. Eli ensimmäisenä pitää laittaa tämmöisellä puristimella tätä rimaa vähän täältä päästä paikalle, että kestää suurin piirtein kohdallaan. Mä oon tehnyt sen vaan täällä tavalla. Pistänyt vaan tuohon ja puristanut sen. Ja nyt se enää lähde tippumaan sieltä, niin tää helpottaa tätä alun hommaa aika paljon täällä. Sitten unohtuu tietysti vielä tuohon laittaa liimaa. Ja nämä päätähän liimataan tähän vannaspuuhun kiinni täältä, niin tuohon sopi tursata ihan hyvin tätä liimaa. Sitten lähdetään painamaan tuota rimaa tuolta päästä. Ja tässä päässä nämä on nämä pikkupalikat ihan hyvin. Pohjaan saakka tuo rima ja katsoa, että se suurin piirtein menisi kohdalle. Ottaisi sillä tavalla tehdä, ettei petä ihan kameraa kokoon. Ei mennyt ihan pohjaan. Nyt alkaa aika hyvin näkyä tämä kierto. Tämä alkaa jo pullahtaa tätä ulos ja täältä alkaa vielä melko pystyssä. Sanotaan, että tässä vaiheessa olisi helpoin laittaa tämä seuraavaan kohtaan. Tätä näköjään mennään vähän liimavalloja ulos. Tämä alkaa olla justi ongelma tässä kohdalla. Elikkä tämä pistää tuohon. Tämä rimaa pohjaan. Tämä ulospäin tuota. Ja sitten puristetaan kiinni. No, se ei kestänyt siihen meinkään. Tämä on semmoinen vaihe, missä muutama apu on aika hyvä. Siinä saisi yksi painettua rimoja kohdalle ja toinen laittaa kiinni. Mulla on sitten täällä onneksi näitä apukäsiä on nämä teipit. Näillä saatiin vähän autettua itteensä. Noin. Nyt se kestää siinä. Nyt pitää sitten vähän palata takaisinpäin ja laittaa tämä kunnolla, tämä paikka, kun se ei kestä nyt kohdalla. No, nyt se alkaa kestää siihen.
ilmassa, kun näitä joutuu puristelemaan. Nyt kun tämä alku on saatu suurin piirtein taipumaan, niin nyt se helpottuu tuosta eteenpäin tuo homma. Nyt sitten nyt vaan jatketaan sitten näillä samalla palikolla eteenpäin. Noin. Nyt se on laitettu. Aikaa meni semmonen puoli tuntia, pikkusen yli. On se melko hiasta säätämistä varsinkin näiden rimojen. Me luulen, että sitten kunhan tästä pääsee tälle tasalle, niin se alkaa helpottua pikkusen. Viimeistään sitten, kun aletaan päästä tänne kunnolla pohjaan, kun sitä ei tarvii enää taivuttaa noin päin. Toki sitten joutuu taivuttamaan sivusuunnasta ja siinä tulee tiettyjä haasteita sitten siinä, mutta sitähän tämä on. Kaiken näköistä säätämistä ja enemmän tai vähemmän helppoa. Joka vaiheessa ne omat haasteensa ja tätä niin kuin alun perinkään olettanut, että mikä ihan läpihuutojuttu on. Mutta näin. Siinä se nyt on rima paikallaan. Siinä on käytetty teippiä, pulikoita, palikoita. Käytetty tommosia pitkiä rimoja, saa jännitettyä sen riittävästi tuota muottia vasten. Tuossa käytin puristinta tuossa rimojen jatkeessa. Ei näköjään ihan sama. Samankorkuisia nuo rimat, siinä on joku pikkuinen härö sattunut, mutta nyt onneksi ei haittaa ihan niin älyttömästi. Sitä vielä tuosta pikkusen pystyy ehkä puristelemaan nyt ennen kuin liima on kuivana. Näin, siitä se pikkuhiljaa etenee. Pohjaa puolelle aletaan kääntyä ja homma etenee kuitenkin vähitellen. Ei tämä nyt tämän kauhean nopeeta ole tämä touhu, mutta ei sen tarvi ollakaan. Ei kun ensi kertaan sitten. Moi.